On tullut mielenkiintoinen tarina hänen ensimmäisestä juhannustanssikokemuksestaan, luen kirjeen. Oli vuosi 1959 juhannusaatto, oli 14-vuotias ja kahden naapurissa asuvan samanikäisen pojan kanssa tuli ajatus mennä kolille. Sehän oli suosittu paikka Juhanuksen viettoon. Kotona ei kertonut mitään menostani. Taisi olla yksi markka taskun pohjalla, eikä mitään eväitä. Ja matkaa lähes 40 kilometriä. Kyläteitä ja sorateitä pitkin vaaramaisemissa mentiin ajopelinä veljen polkupyörä. Kansa oli paljon, pusikot täynnä rohkaisuryypyn ottajia. Taisi olla myöskin suvun jatkamistoimenpiteitä. Tulipahan sekin silloin nähtyä. Kolin lava oli pienellä kumpareella ja sen alla oli putka – Kaiken väsyneimpiä varten oli kova kysyntä sillä putkallakin juhannuksena. Siellä sitä tiirailtiin lavan ympärillä silmät sikkuralla keskikesän juhlan viettoa suomalaiseen tapaan. Ja sen ainoan markkani, sen tuhlasin punaiseen limunaatiin, joka oli minulle elämäni ensimmäinen. Alkoi olla jo aamupuoli, kun lähdimme kotiin ajelemaan. Heti siinä kolivaran alaosasta lähtee tie Jerolle. Siinä on suuri alamäki ja pehmeää hiekkaa. No kaverit menivät edellä ja menivät jo pari kilometriä, kun vilkaisivat taaksepäin ja minua ei näy missään. Minulla oli alkanut pyörä tutisemaan pehmeässä hiekassa ja kova vauhti, kun oli, niin suistuin siitä ojaan ohjaustangon ylitse. Näin vaan kirkkaita tähdenlentoja ja taju lähti. Kaverit löysivät minut tajuttomana ojasta, keskellä päätä iso reikä, joka oli osunut kiveen. Ja verta tuli runsaasti. Siitä vihdoin kaverit saivat minut hereille. Oikaistiin taittunut ohjaustanko ja läheisessä lammessa päätä pestiin verestä. Vaihtoehdot oli vähissä. Matkaa 35 kilometriä kotiin. Ne olivat kyllä elämäni pisimmät kilometrit polkupyörällä pitkin hiekkateitä vertavaluen. Kovasti heikotti nälkä ja verenhukka. Monta kertaa uupumus otti vallan ja piti levähtää. Mutta onneksi kaverit eivät jättäneet minua yksin. Kotiin saavuin aamulla viiden aikoihin. Isä ja äiti tuvassa, siis mä menin sisään kammarin ikkunasta ja nukahdin heti. Äiti oli aamulla avannut kammarin oveen, katsoin, että olenko tullut kotiin ja oli äidin sydän melkein pysähtynyt, kun näki pojan siellä sängyssä koko yläruumis, pää ja tyynyliina veressä ja oli säikähtänyt, että onko poika hengissä ollenkaan. Koko elämäni ajan muistan tämän aaton.